Moikka kaikille, tervetuloa kanavalle. Hei, mulle ehdotettiin, voisinko pelata Grimace Storya, ja mä kävin vähän katteleen niitä, ja mun mielestä oli kopioita aika monesta muusta storipelistä, ja sit mä yritin etsiä, löydäks mä jotain muuta, ja sit mun eteen tuli tällainen tosi piristävän näköinen kuva sinällään. Eli tällainen kuin Purple Friends. Tulee kyllä mieleen nyt tästä näin tuo Rainbow Friends. Lähdetään katsoa. Grimace Party. Hei, jos tykkäät tällaisista storipeleistä, niin laita ihmeessä tykkäystä tulemaan ja käy tilaa kanavaa. Nyt lähdetään katsoa, mikä tää on. Noni, nyt lähti. Tuolla on tumma hahmo tossa. Terve! Tervetuloa mun synttärijuhliin. Ei vitsi, se meni nopeasti. No, se ehti mennä jo. Ennen kuin me aloitetaan, täällä on pieni ongelma. Tää paikka menettää sähkönsä välillä. Joten käykää laittaa TV:t. Okei, eli telkkarit kuntoon. Tossa näkyy tossa sivulla oikealla. Mä oon täällä tämmönen vanha ajan kuvaruutu. Näitä ei enää hirveästi näe nykyään missään, mut mä oon niin kivikautin, että nää on mulle tuttuja varmaan. Okei. Ei kyllä noit nyt näkee. Okei, täällä on 12 yhteensä. Hei, missä on Grimace? Herra Grimace ei näy, tai mä tiedän, voisi olla rouvakin. Ehkä sitä ei kannata verrata ihmisiin, mä en tiedä mikä se on. Karvapallo. Kai se aikanaan joku oli sen sisällä silloin, kun se oli kova sana silloin joskus, toi Grimace. Nyt se on ainakin. Se on hitti Robloxissa. Okei, nyt toi, onks missäs muualla on? Täällä on tosi paljon näitä eri paikkoja. Eiku nyt, okei, task complete. Kaikki hoidettu, okei. Sillä lailla. Nyt me voidaan laittaa nämä juhlat alkamaan. Noni, let's party. Okei. Mitä tää sanoo? Kuka on valmiina juhlimaan? Mä oon valmiina, mulla on pallot edes. Hei, wow, mitä täällä on tekeellään, slurp? Tossa mun takana joku kyykkii. Pysykää siellä vaan ihan rauhassa, lapset. Tää paikka vaan justinsa. Miksi tää pitää tällaisia ääniä? Mäkin teen näitä liikkeet täältä näin. Meillä on ilmeisesti täällä kyykkyanimaatio, okei. Mä en tiedä nyt mitä tää täällä höpisee, mutta... Eli meillä on nyt täällä poverit veke, eli mun pitää nyt mennä nyt niitä kattoo. Okei. Eli, okei, keycardit. Sori, suomen osa aika mahtavaa. Eli meidän pitää löytää siis 4 keycardia. Tällaista korttia, joissa on ilmeisesti värit, jotta me saadaan generaattorit toimimaan. Okei, mä en tiedä yhtään minkä näköisiä ne on, mutta mennään katsoa. Katsotaan, täällä on tosi monta paikkaa, mistä voi etsiä. Tuolla on generators, eli siellä on generaattorit. Täällä on nyt joku tällainen storage, katsotaan tätä. Ei täällä ole ainakaan vissiin mitään, tai sitten täältä on jo haettu. Okei, mä ainakaan nää. Mä en tiedä, onks ne mun kokosia vai onks ne jotain minikokosia ne keycardit. Katsotaan tää generaattori, okei, eli täällä. Katsotaan, jos mä vedän tosta, ei tapahdu mitään, eli tänne pitää tuoda ne. Alright, lähetään etsiä niitä. Okei, täällä on eka. Mä en huomannut tätä, mä äsken kävelin tästä ohi. Noniin, nyt mulla on täällä keycardi, lähdetään testaa tätä, eli switch 4. Käy nelosgeneraattoriin, eli tohon. Joo, eli nyt poveri sitten. Eli tähän. Noni, okei, se muuttui siniseksi. En mä tiedä, menikö se nyt niinku läpi vai... Ainakin se nousi toi vipu. Lähetään etsiä lisää. Tuolla oli porukalla jo niitä käsissä. Okei, täällä on hyvä meininki täällä Grimace-paikassa. Kaikilla on vähän niinku vähän paha olo tai jotakin. Grimace-pirtelöitä ei olisi kantsinut mennä ottaa. Täällä on vielä silmät auki. Tää pysyy hädin tuskin vielä jaloillaan täällä näin. Sen näköinen, että kohta oksentaa. Tossa on kortti. Okei, nyt on ne ilmesty 2/4. Mä en tiedä, että saiks mä auki tota ekalla kerralla. Mä en oo ihan varma. Kun se tuli vasta jälkikäteen tohon nyt toi kortti, että se on avattu. Olisikohan siinä pitänyt painaa useamman kerran sitä vippua tai jotain. En mä tiedä. Mennään tästä kattoo nyt tänne. Tää on vähän epäselvää näiden korttien kanssa, kun mä en tiedä mitä tässä on niinku käytetty. Eli mikä tää mulla on nyt tän? Mä testaan ihan huvikseen tätä näin, että käyks nää niinku muihin. Eiks tää on niinku, kun tää on mun mielestä nyt käytetty. Tähän ei oo enää mitään hyötyä tota painella. Okei, tosta vissiin... Häh?
miten nuo värit vaihtelee? En mä tiedä. Eikö siinä yhdessä, tai siinä vaiheessa kun kävin laittaa toi eka kerran, mun mielestä siinä oli valo sininen, nyt siinä oli vissiin pinkki. En mä oo ihan varma, mä en muista kunnolla. No, etetään lisää, tuolla on yksi kortti. Elikkä tää nyt on ainakin sininen. Tiedäänköhän tässä koko ajan samoja kortteja tonne noin tonne paikan päälle. Nyt sieltä puuttuu ainakin enää yksi. Okei, vielä puuttuu yksi. Voiko mennä tänne? Playground. Tonne ei voi mennä. Okei. Mä en tiedä mikä kortti puuttuu, mutta täällä on ainakin. Eiku hei, nyt muuten. Nyt meni läpi. Task completed. Elikkä sinne löydettiin se viimeinen puuttuva. Oh wii! Mä tiesin, että voitte tehdä sen burp. Okei, nyt täällä on jotain. Joo. Mä arvasin, että tässä paikassa on jotain kummallista. Auttakaa mua saamaan tää sotku siivottu. Okei, eli... siis tää Grimassa sanoi, että tässä oli jotain outoa tässä paikassa. Okei. Nää on syönyt näitä pirtelöitä ja nyt täällä on sit tällaiset niinku oksennusbileet. Anteeks. Ei mun niin pitänyt sanoa, mut 24 pitää siivota näitä läjiä. Tää on tosi mukavaa. Sitten tähän mä odotinkin. Jos tää halu meidän vielä saavan syöty näitä tai juotu näitä pirtelöitä, niin no thanks. Näin siinä käy, kun näitä menee ja ottaa. Okei, toi... Hei, toi menee... Mä oon huomannutkaan, että toi menee noiden seinien läpi, toi Grimase. Mä en tiedä oikein, mitä se jahtaa, mutta tota... Toi asento on sellainen, että se mieli laittaa toi tohon... Tuohon tota... Laivan sinne keulaan. Se on vähän samalla lailla kuin Jack ja Rose tolee noin. Mä en tiedä, mistä mun tuli tää mieleen, mutta... Näköjään Titanic-leffa on vahvasti mukana tässäkin. Okei. No niin. Hei, nyt saatiin kuntoon tää homma. Selvä. Mahtavaa, burp. Nyt kun paikka on siivottu, niin... Me voidaan ottaa ne pirtelöt vai? Oliks niin? Okei. Tulkaas kaikki tänne näin, kokoonnutaan burp. Ja otetaan tätä herkullista pirtelöä sillä välillä. Ei kun ei sittenkään vielä. Tässä tää olis. En mä saa mitään selvää tästä puheesta. Unohtakaa sittenkin kaikki. Mennään playgroundiin. Okei, nyt mennään leikkikentälle. Vitsi, mä oon odottanut tätä. Mulla on korkokengät täällä jo jalas. Okei, eli nyt pitää kerätä nyt tollasia. Onks toi fuse? Toi on joku valojuttu. Okei, me näettiin noita. Noita on 20. Mä jätän nyt ton lukematta, mitä toi tuo puhuu. Kaikki lähti jo aktiivisesti etsiin, niin mäkin lähden. Oottakas nyt, mä en tiedä mihin pitää mennä. Mennään tänne putkeen. Eli hetkinen, mitä tää nyt sanoo siis. Find fuses. Ja sitten ne pitää käydä, tuo näkyy tommonen vihreä, eli tonne pitää käydä heittää ne. Alright. Joo, tää on ihan samanlainen tosiaan kuin toi Rainbow Friends. Tälleen samanlailla etitään näitä tavaroita. Grimace is angry! Okei, joo, täältä kuuluu tällainen töminä. Mä en tiedä, onko se täällä jossain, mutta... Mutta me ei välitetä siitä. Mä etitään täällä näin. Se on varmaan tuolla toisella puolella huonetta. Okei, tuolla näkyy vihreä. Mä en ole vielä yhtäkään löytänyt. Tää menee tosi hyvin. Okei, mun pitää päästä sisään. Mennään tästä sisään. Tää on erittäin sokkeloinen näköjään. Mä näen noit vihreät, mut mikään ei osu just tähän eteen. Hei, tossa on eka. Noni, täällä on. Fuse. Eli nyt pitää tarkkaa kattoo. Täällä on lisää. Katsotaas, tossa on. Pallomeressä. Siitä on aikaa, kun on tullut oltu sellaisessa. Okei, mitä mä pääsen pois? Eli täältä mä pääsisin. Näkyyks muualla? En mä näe nyt muualla. Onkohan tuo alhaa? Mä menen tänne vielä tsekkaa. Elikkä tuo alhaa näkyy. Mitäköhän tonne pääsee? Tuolla on jotain vihreitä. Hei, tässä on. Tää on itseasiassa isompi kuin mä arvasinkaan tää paikka näköjään. No, mä menen tästä. Tässäkin mun käydä heittää välillä nää tonne paikan päälle. Vai katsotaanko vielä täältä? Mä tsekkaan tästä näin. Onkohan täällä? Okei, mennään kattoo. Tuolla se on. Grimace pyörii. Onko se jäänyt jumiin tohon noin? Se on tossa seinän takana.
Oliks toi työntekijä vai asiakas? En mä tiedä. Okei, okay, Grimace is angry. Okei, okay, eli nyt siihen ei saa ainakaan koskea. Tänne pitää viedä talo tällainen laite. Okei, okay, menikö? Ei kun ne meni jo sinne. Okei, okay, 10/20. Selvä. Okei, okay, alright. Me ollaan nyt täällä takaisin. Mä yritän etsiä niitä viittä. Tai siis viisi niitä enää puuttuu. Mä en ainakaan näe yhtäkään täällä näin. Voi olla, että ne on jollain pelaajalla kylläkin, joka on just viemässä niitä tai jotain, mutta mä ainakaan täällä näe minkäänlaista säihkettä. Hetkinen. Ei kun nyt tuli. Task completed. Okei. Okay. Wii. Wii. Kattokaas tota noin. Te pikku ötäkät, te olette todella avuliaita. Buggers. Mikä vai hetkinen. Onks toi joku muu toi suomennos? No joka tapauksessa. Kun emme aikaisemmin kokeilleet uutta reseptiä, niin mitäs jos kokeiltais nyt tehdä sitä? Mikäpä siinä. Lähetään testailemaan. Mä oon aina halunnut Grimace shakea. Paitsi että jos siinä käy noin niin kuin noille porukoille kävi aikaisemmin. Okei, eli nyt meidän pitää etsiä 25 tollasta ainetta, mikä näkyy tuossa oikealla. Mitäs jos pelattais tällaista peliä, että etsitään kaikki ainekset? Miten mä en arvonut yhtään tota. Eli nyt mä lähdetään etsiä aineksia. 25. Okei. Lähdetään. Eli sama mappi. Mikä ei oo muuttunut. Ja Grimace on vihane. Grimace on täällä. Ei vitsi, se tulee tosta noin. Nyt ei mennä sinne. Eli mitä mun pitää etsiä? Mun pitää etsiä hilloa. Ja mustikoita. Ja sitten maitotölkkiä. Tuo näkyy pöydillä. Okei. Mä en uskalla mennä sinne, se Grimace on siellä. Mä en halua nyt jäädä kiinni. Sieltä se laahustaa tuolta noin. Miksei jalka raahautuu tolleen peräs? Eiku hetkinen, nyt mä en ottanut maitotölkkejä. No ei se mitään, mä otan nää. En mä pääse ylös tosta. Eli täällä on hillo. Ja tuolla. Okei, okay, mä en tiedä mitkä mä ottaisin eka. Mä otan nää. Mä en saa päättää. Eli täältä. Tää on ihan yllättävän kiva peli. Tää tosiaan muistuttaa tosi paljon sitä Rainbow Friendsia. Joka päivälle on niinku joku tällainen täski. Nyt toi tulee tuolta noin. I'm flying. Jack. Okei, katsotaas onks täällä. Ei, mä en uskalla mennä nyt yhtään tota lähelle, kun ei tiedä mitä. Siitä tulee ihan varma kuolema. 18 on jo löytynyt. Mulla on nyt aika monta tässä näin, mun pitäisi varmaan mennä viemään nää itse asiassa. Okei, nää etäisyydet on ihan järjettömän pitkät. Okei, ei tarvinnut mennä kuoveesta sisään, niin tää jo jatko tää peli itsestään, selvä. No okei, se keräs ne kaikki, mitä oli itse tossa etsinyt. Selvä, hyvä. No niin, kerääntykääs kaikki tänne näin. Täällä se on, burp. Epäilyttävän näköisiä noi vihreät jutut tossa. Ja minkä takia tää Grimace on laitettu tänne nurkkaan juomaan tätä pirtelöä. Silmät puolitangos, jes. Tässä on ollut huumori kyllä paikalla. Okei, älkääs nyt vaan seiskö siellä. Ei missään nimessä, me istutaan täällä. Mitäs tää sanoo? Aikovatko kaikki voin katsoa, kun Grimace juo tuolla tota herkullista pirtelöä? Ei missään nimessä. Nyt tulee muuten jotain. Oh no, nyt tulee joku. Apua! Minne te kaikki olette menossa? Vitsi, mä en voi liikkuu. Mun hahmo ei liiku. Ran, ei, eikä. Eikä. Siis tää hahmo ei liikkunut. Miksi? You died. Okei, okay, tässä on joku bugi näköjä tässä pelissä. Mä kuolin. Okei, okay, tää oli sen verran lyhyt kuitenkin tää peli, että mä halusin vetää tää samaa kohtaa. No niin, nyt ollaan samassa kohdassa. Nyt mä yritän. Katsotaan, toimiks tää nyt. Nyt lähdetään. Okei, okay, nyt juostaa. Mä en tiedä, oliks toi yksi kohta, missä on niinku toi pelaaja seiso. Ei kyllä nyt kaikki liikkuu. Ehkä tossa on joku bugi, ettei ekalla kerran mene läpi tai sit jotain muuta omituista, mut nyt me juostaa. You will never escape! Se tulee tuolta. Se tulee muuten aika nopea tuolta noin. Nyt ei kannata hirveesti jäädä tupeksi tähän näin. Don't look back! Okei, okay, ei katota. Brando ei luota tähän tekstiin. Hän katsoo. Hyvä, hyvä. Sieltä se tulee. No you can't leave. Kyllä me lähdetään. No. Exitti näkyy. Ah, no. Nyt mennään. Katsotaan, onko se tulee tuot noin. Se ei saa ketään kiinni. Yes, kaikki pääs pako. Hyvä. Mä halusin vaan jakaa mun pirtelen sun kanssa.
Sori, jos mä tein jotain väärin. Mä luulin, että tää on kaikille hauskaa nää mun synttärit. Ei ollut. Oli ne. Oikeesti ne oli todella hupi.